Moikka! Deo Saimaa Kitchen on tullut tänne Hauhalaan hanhifarmille. Me ollaan täällä Mikkelin ja Puumalan puolessa välissä. Minä olen Virpi, olen tämän tilan emäntä. Mieheni kanssa pyöritetään tätä Hauhalan hanhifarmi-yritystä. Okei. Tänään me tehdään hanhen reisipalasta. Tehdään sitä kesäkasvisten kanssa tai varhaiskasvisten kanssa. Ja me tehdään ensin pienet esivalmistelut näille reisipaloille. Eli tää vaatii semmosen esikypsennyksen. Noin 4 tuntia minimissään ottaa matalalämpökypsennyksenä. Ja me laitetaan sinne vähän tässä alussa. Me suolataan ne. Laitetaan semmonen perussuola, sille ei ole niin tärkeää tässä kohtaa, sitä voidaan sitten lisätä, kun ollaan saatu ne kypsäksi. Mut pannaan vähän suolaa, pikkasen pippuria, tuoreita yrttejä. Mulla on tiimiamia salviaa tässä näin. Rosmariini toimii hyvin kanssa ja ihan loistavasti, mutta tää on tämmöiset perushyvät. Pikkasen pyöritellään, että saadaan ne maut tasaisesti. Pannaan vähän lisää suolaa tohon. Sitten mä oon sulattanut hanhen rasvaa. Tästä näin. Ja pannaan ne kypsyä silleen, että pannaan vuokaa hanhen rasvaa tavallaan silleen, että ne peittyy. Tietysti tossa niin kuin näkyy, niin siinä on aika paljon itsessäänkin tossa reisipalassa sitä rasvaa. Joten ei tarvitse tässä vaiheessa olla niin kuin mitenkään piripintaan toi astia. Muuten käy köpelösti, tulee yli. Joten tälleen näin. Ja sit pannaan uuniin. Voi laittaa folio vaikka päälle tai kanne, jos on semmonen astia. Ja matalas lämmössä voi eka antaa vähän vauhtia, eli semmonen 150 astetta vaikka puoli tuntia. Sit laskee sinne 100 pintaa. Vähän uunista kiinni. Tärkeintä olisi se, että se missään nimessä ei saa kiehua se rasva, vaan antaa niinku hautuu matalas lämmössä. Tän voi tehdä yön yli hyvin, kaikista kätevintä, että jos seuraavan päivänä rupeaa grillailemaan, niin sit vaan yöksi reisipalat ensin uuniin, niin sit pääsee nopeasti hommiin. Jees, nyt meillä on meidän reisipalat on tuolla uunissa ollut jo sen verran aikaa, että nyt ruvetaan tekemään näitä kauden kasviksia tuohon lisukkeeksi. Mulla on vähän tätä pitkää punajuurta. Sitten laittaa vähän kukkakaalia, kesäkurpitsaa. Sitten mulla on vähän tankoparsaa, kevätsipulia. Pikkasen vedetään chiliä sinne. Tässä paistamisessa niin voidaan käyttää tätä hanhen rasvaa. Tää on ihan huikea hyvä. Esimerkiksi jos tekee vaikka paistettuja uusia perunoita, niin ihan timantti. Tulee ihan älyttömän hyviä perunoita, kun pistää vähän hanhenrasvaa sinne. Kasvisten osalta kannattaa käyttää niin kuin mitä on sesongissaan torilta. Herneet toimii hienosti tähän palkona. Uudet perunat, ihan huippuhyvää. Voi keittää etukäteen, niin tulee tosi nopeasti. Jep. Eli mulla on nyt ne reisipalat tästä. Ne on ollut kypsymässä tuolla esikypsymässä. Pannaan ne tähän nahkapuoli alaspäin eka. Saadaan nahka rapsakaksi. Kypsennysrasvaa voi käyttää hyvin tässä paistamishommassa. Viimeistellään niin sanotusti kevätsipulilla ja pannaan vähän chiliä sinne pikkasen. Chilin kanssa tietysti kannattaa olla varovainen, ettei laita mitään habaneroa kauhean isoa palasta. Nyt kun meillä on tässä kaikki kamat oikeastaan alkaa olemaan ihan just valmiita, että pieni hetki vielä niin ruvetaan tekemään annosta, niin Virpi voi vähän kertoa meille tästä tilan toiminnasta. Täällä Hauhalan hanhifarmilla me kasvatetaan hanhet alusta loppuun itse. Meillä on hanhiemot, jotka munii ja sitten munat viedään hautomoon ja tuotetaan hanhenpoikaset ja ne kasvatetaan kesällä sillä tavalla, että hanhet pääsee ulos laitumille. Meillä on tuotevalikoimassa noin 25 eri tuotetta ja ne koostuu hanhen lihasta, jalosteista ja säilykkeistä. Ja niistä suosituimmat tuotteet on hanhen rintafile ja sitten toki Martinpäivän ja joulun aikaan kokonainen hanhi ja sitten pateista perinteinen hanhipatee ja
Marttipapan maksapate on suosituimpia pateita. Ja sitten valmistetaan säilykkeenä hanhenmaksapasteja ja hanhenrasvaa. Tää reisipoilla, kun tää on ollut tuolla pitkään uunissa, tämähän on ylikypsää kamaa ja oikeastaan se on sellainen hyvä määritelmä, että se luu pitää irtoa sieltä niin kuin ravistamalla periaatteessa. Mutta me tehdään tänään nyt silleen, että me niin kuin näkyy, niin me vedetään tähän nahkavaan rapeeksi. Se voi syödä hyvin, jos tykkää, tai se voi ottaa sivuun. Mutta ihan vaan nopsaa, että kun se on ollut pitkään, niin sen kummemmin tarvii enää kypsyä. Ihan vaan viime hetkellä heitetään sinne vähän kevätsipulia ja pikkaset chiliä, niin saadaan ne kanssa sinne. Noin. Sitten vaan ruvetaan laittaa annosta kehiin. Ja meillä on kasvikset on sopivan paahteisiin ja haanheessa on rapsakka pinta tai nahka on rapsakka ja noin. Meillä on, sanotaanko näin, että tässä alkaa olemaan niinku tämmöstä kesästä grillimeininkiä viimeisen päälle Saimaalla. Noin. Sitten meille Vahtobruuveri Savonlinnasta, niin tuohon oheen sopii hanhelle ihan timanttisesti, niin meillä on savueili. Tässä on semmonen kevyt savuisuus messissä. Avot.